Morjesta, tervetuloa tänne Summer Assembly 2018 messukeskukseen. Ollaan tällä hetkellä Ilta-Sanomien Stream Cornerissa ja mulla tässä haastatetaan Seiska taas vaihteeksi näinpäin. Mitä sä täällä tänään teet? Mä oon täällä Stream Cornerissa tässä lavalla niin kuin hostajana, tai meillä on itse asiassa parikin hostia, että me vähän vaihdellaan tässä niin kuin hommia, sitä aikataulua ja muiden mukaan, mutta me ollaan tässä meidän striimikornerin lavalla ja me nyt ensisijaisesti spiikataan meidän striimaajat sisään tähän lavalle ja sitten jos striimaajat haluaa meidät mukaan ohjelmaa, haluaa, että me osallistutaan jotenkin, niin sitten me ollaan heidän käytössä tässä näin. Kuulostaa mukavalta. Hei, mitä pitää tehdä, että lähtee striimaajaksi? Moni on varmaan täälläkin, kun tulee tänne näin, niin harrastaa striimausta vapaa-ajalla, mutta mitä tuommoinen striimaa ja saako se täältä jotain eväitä siihen? No ehdottomasti kannattaa siis striimata tolleen niinku kotona ensin. Et meillä esimerkiksi täällä lavaohjelmassa nyt ensimmäisenä tulee niinku striimaamisen 101, missä niinku kerrotaan vähän, että miten tulla niinku striimaajaksi, mitä ohjelmia käyttää ja mitä kannattaa tehdä ja tuommoista. Se tietysti se nyt, että se on ensimmäisenä ohjelmassa, niin se on vähän, että täällä ei ole ihmisiä vielä oikein paikalla, mutta kyllä se sitten kannattaa niinku tulla tälleen muutenkin täällä, nämä striimaajat on paikalla niinku ihan ympäri tapahtumaa ja heitä voi mennä sitten jututtamaan, jos heillä ei ole niinku oma juttu kesken, että he pyörii tässä alueella, niin ehdottomasti kannattaa mennä kyselemään, että niinku vinkkejä ja muuta tämmöistä, että täällä sitä ammattitaitoa on. Kiitos hei sulle. Vielä mä kysyn noista striimaista, että ketä tää on suuria nimiä, ketä kannattaa lähteä seuraamaan. Oon kattonut netistä muutaman nimen, mutta en kauheasti noita itse seuraa loppujen lopuksi, mutta tiedän, että täällä on, niin ketä kannattaa lähteä täällä katselemaan? No kaikkia kannattaa tulla katsomaan tietysti, mutta semmosia, mitä nyt niinku etukäteen, niin siis tässä lavalla varsinkin tulee, niin Nurmio, Edspeak, Eetu, Annina vetää CS Shown ja muuta, että se ohjelmahan niin löytyy siis tuolta Assemblyn kotisivuilta. Ja sitten tässä meidän lavalla, niin aina kun ei ole ohjelmaa, niin näytetään sitä meidän ohjelmaa tuossa screenillä, että mitä on tulossa ja muuta vastaavaa. Että kannattaa ehdottomasti käydä katsoa, että mitä tulee. Ja siellä on sitten myös linkit niin omille kanaville, että voi käydä vaikka vodeista katsomassa, että minkä näköistä settiä on tulossa. Että tähän lavallehan sitten striimaajat tulee aika usein vetää semmoisen niin oman näköisen shownsa, että niin kuin Eetu esimerkiksi vetää sen niin kuin Aidcastinsa, mitä vetää muutenkin, niin tulee tähän lavalle vetää niin kuin livenä sen jutun, niin voi tulla ihan tutustumaan. Ja sitten tuossa on noin meidän striimipaikat, missä niin kuin ihmiset striimaa niin kuin täällä paikan päällä ja siihen voi mennä kurkkimaan, että minkä näköisiä kavereita täällä on. No niin, siinä tulikin tosi hyvin kaikki tämä asiat. Ja hei! Tosiaan kannattaa käydä tsekkaamassa sieltä Assembly nettisivulta, mitä kaikkea täältä Ilta-Sanomien striimikorneistakin löytyy. Mut hei, kiitos sulle Seiska tästä haastattelusta. Kiitoksia.